niin Sami, kohta sä menet punnitukseen, niin miltä tuntuu? Ihan hyvältä, mä oon... Mun paino on ihan kunnossa nyt. Ei oo yhtään ylipainoa eikä alipaino. Ei. Tiesit sä, että ylipaino on ylivoimaa? Joo, mut... Mitä sitten? Mitä mieltä sä oot kun matkista ja aiotko tyrmää sen vai meneekö tää pisteillä? Kaveri ei ole kuitenkaan otellut yhtäkään kertaakaan elämässä, mitä sä kelaat? En mä tiedä, mä en nähnyt miten siellä treenaa tai miten se sparrit meni, mut voitto tulee varmaan. Mä oon ihan varma, että voitto tulee, mut mä monessa erässä tyrmäys tulee, en mä oo. Ehdottomasti tyrmäys. Niin. Toka tai kolmas, koska ensimmäinen roundi se menee vaan, mä tsekkaan sen tekniikkaa, sen voimaa, kaikki sitten. Tyrmäys tulee varmaan. Joo. Mä kelasin laittaa Mikko Blumin kanssa vähän vetoa sun matsista. Laita varmaan. Sä voittat ihan helposti. Joo. Easy money. Easy money, just my guy. What's up? Moi. Katsotaan kuvaustiin. Mikko sanoo, että se on 100 grammaa joku ongelma. Okei, okay. Onko 100 grammaa ylipäätään? Älä vielä. Kato, paino vaan kasvaa. Antakaa olla. Sä ottaa bokserit kekentää. Okei, tulkaa, otetaan face off. Okei, kääntykää tänne päin. Mä otan kuvan. Eli jännitä vähän vatsalihaksi. En mä tehnyt taas siellä. Kerro mulle vähän fiiliksi, mitä sä näet sun vastustajaa. Niin, oliko sun mielestä pelottava näköinen? Ei yhtään. Se oli normaali. Mä oon ollut tässä tilanteissa monta kertaa. Niin, missä erässä? Ei mua pelottaa. Missä erässä aion ottaa sen ulos? Toka tai kolmas. Kolmas, okei. Okay. Tässä siis sun edes istuu Crestin omistaja. Mikko Blum. No, mitä mieltä sä näet nyt? Tuli face off ja näin. Ja mitä mieltä sä oot nyt huomisesta matsista? Tulee hyvä matsi huomenna. Se on Crestin sensaatio aipi. Saatte yllättyä huomenna. Okei. Okay. Tulee kova matsi. Missä erässä? Miten? Ei se kerkeä mennä toiseen, kun Aipi vetää ensimmäisessä erässä pihalle. Ai vetää pihalle, okei. Tässä on kuvat puheet tästä. Ehkä nollomatsilla mennään. Kyllä. No niin, nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Nukutaan.